Aloitetaan katsomalla esimerkki elottomuuden tunnistamisesta, laadukkaasta peruselvytyksen aloituksesta ja työnjaosta. Kyseisellä osastolla ei ole defibrillaattoria saatavilla, vaan se tulee hoitoelvytysvalmiuden omaavan ryhmän mukana. Kyseisellä osastolla on 3 sairaanhoitajaa työvuorossa. Tuija, mikä hätänä? Eloton potilas, elvytys! Tuomo, eloton potilas, soita elvytysryhmälle. Soitan elvytysryhmälle. Jarkko, aloita ventilaatio. Aloitan ventilaatio. Kaavi, kaaku, kaase, kaakasi, K9, 30. 1, 2. Rintakehä nousee hyvin. Elvytysryhmä on tulossa. Seuraavalla ventilaatiolla vaihto. Vaihto. Kaavi, kaaku, kaase, kaakasi, K9, 30. Painaminen näyttää laadukkaalta. Katsotaan sitten sitä paineluelvytystä vähän tarkemmin ja keskitytään erityisesti siihen laatuun tässä. Paineluelvytyksen laadukas toteuttaminen oikeastaan koostuu 4 komponentista. Ja siinä on oikea painamispaikka, meillä on oikea painamistaajuus, oikea painamissyvyys ja vapautetaan rintakehää oikealla tavalla. Katsotaan näitä vähän tarkemmin. No niin, ja katsotaan ensimmäisenä sitä oikeaa painelupaikkaa. Oikea painelupaikka löytyy rintakehän keskiosassa, joka sijaitsee rintalastan alaosassa. Ja millä osalla sitä painamista tehdään, on käytännössä kämmenen tyviosa. Eli itse oikeakätisenä laitan oikean käden alle ja siitä lähtee painaminen. Varokaa, että ette sormilla aiheuta painetta tänne potilaan kylkiluihin, koska tietenkin riski niiden murtumiseen lisääntyy. Joten pyrkikää pitämään sormet tälleen lomittain ja koholla tai jopa tälleen supussa. Katsotaan sen jälkeen sitä oikeaa taajuutta, eli 100-120 kertaa minuutissa. Vinkkinä tähän, että aina käyttäkää metronomia kun mahdollista. Se helpottaa todella paljon teidän työskentelyä. Miksi pitää olla juuri tämä väli? No se on näin tutkittu, eli käytännössä liian matala painelutaajuus me ei saavuta riittävää verenkiertoa potilaalle. Taas jos se on liian korkea, se taajuus, eteistä ei pääse täyttymään verellä, minkä seurauksena taas ei veri kierrä riittävästi. Ja toimiva vinkki teille kaikille on Bee Geesin Stay Alive, erittäin hyvä klassikko, voidaan jopa sanoa, ja demonstraatiota siitä. Sitten seuraavana on painelusyvyys, mikä pitäisi olla 5-6 senttiä. Käytännössä kuinka sen saavutatte, niin se edellyttää muutamia asioita. Kyynärnivelet pitää olla lukossa, eli ettei tällaista liikettä käsilihaksi, vaan kyynärnivelet on lukossa. Sinun tulee päästä potilaan päälle 90 asteen kulmaa. Ja käytännössä tunnet sen painamisen selässä enemmän kuin käsissä. Joo, ja viimeisenä laatuasiana on tämä rintakehän palautus. Eli käytännössä ei saa jäädä nojaamaan siihen rintakehään, koska silloin se sydän ei pääse täyttymään verestä, mikä taas estää tämän meidän laadukkaan elvytyksen. Eli käytännössä kämmen palaa siihen kohtaan, mistä se aloittikin. Eli se vanha kunnon mäntämäinen liike, sitä haetaan. Tällä tavoin ei saa jäädä nojaamaan. Se ei ole tehokasta. Laadukkaaseen elvytykseen kuuluu myös laadukas puhalluselvytys. Laadukkaassa puhalluselvytyksessä potilaan hengitystiet avataan, jotta kieli tulee pois nielusta. Apuna voidaan käyttää nieluputkea ja nieluputken oikea mitta mitataan täältä leuan kulmasta kohti suoraan ylöspäin potilaan etuhampaiden tasolle. Nieluputki asetetaan paikalleen asettamalla se potilaan suuhun toista suupielestä ikään kuin väärinpäin ja matkalla kohti potilaan nielua se asetetaan oikeaan asentoon ja samalla kieli
otetaan hallintaan ja ilmatie pysyy avoimena. Puhalluselvytyksessä voidaan käyttää apuna hengityspaljetta. Hengityspalje on käyttövalmis, kun happivirtaus seinästä riittää täyttämään varajapussia. Maskista otetaan kiinni niin sanotulla CE-otteella. Etusormi ja peukalo asetetaan kirjaimen C-muotoon, loput sormet muodostavat kirjaimen E. C-kirjain ottaa kiinni maskin kaulasta. Maski asetetaan tiiviisti potilaan kasvoille. Sormet E ottavat kiinni potilaan alaleuasta ja täten avaavat potilaan ilmatie. Hengityspaljetta painetaan yhdistämällä 2 sormea ja seuraamalla samalla nouseeko potilaan rintakehä. Liian nopea virtaus ja liian suuri virtaus aiheuttaa ilman menemisen vatsaan ja sitä kautta vatsan sisällön tulemisen potilaan suuhun. Tätä varten meillä tulee olla toimiva imulaitteisto lähellä. Puhalluselvytys hengityspalkkeen avulla on kuitenkin vaativaa. Suositellumpi tapa onkin tehdä tämä parityöskentelyä, jolloin työpareista toinen huolehtii hengityspalkeista ja toinen huolehtii maskin tiiveydestä ja potilaan hengitysteiden auki pysymisestä. Maski tiivistetään potilaan kasvoille, samalla alaleukaa kohotetaan ylöspäin. Ja loppuun vielä vähän yhteenvetoa, eli hyvä muistaa, että potilaita elvytystilanteessa ei lähdetä siirtämään, ellei siihen ole aivan pakottavaa syytä. Painelijan vaihto pitää tapahtua viimeistään 2 minuutin välein, koska pidempään ei kukaan tutkitusti jaksa painaa. Kommunikaatio on näissä akuuteissa tilanteissa todella tärkeää ja kommunikaation on hyvä olla kohdennettua. Puhutaan kaverille nimellä, yksinkertaisia tehtäviä, 1 tehtävä per henkilö ja kuitataan asioita tapahtuneeksi. Tilannetietoisuus pysyy tälleen yllä. Ja on tärkeää muistaa, että ainoastaan laadukkaat toimet, mitä tässä ollaan tällä videolla käyty läpi, niin nämä pitäisi tapahtua joka elvytystilanteessa, jotta me pystymme potilaita aidosti auttamaan. Eli nämä laatuasiat, mitä tässä käytiin läpi, niin nämä tulisi toistua jokaisessa elvytystilanteessa. Ja uskotaankin, että näillä vinkkeillä pääsette hyvin pitkälle näissä peruselvytystilanteissa ja pystytte hyvillä mieli osallistumaan. Palataan asiaan.